Hei hei, kotiin. Me ollaan siis muuttumassa Veronikan kanssa Barcelonaan. Tultiin just tänne meidän asuntoon. Siis tää on ihan uskomatonta. Mä en voi yhtään ymmärtää. Aika jännää. Tänään on viimeinen päivä tammikuuta. Mä sain just vietyä autoa mun kaikki matkalaukut. Ja nyt ois aika sammuttaa täältä mun asunnosta valot ja muuttaa huomenna Barcelonaan. No niin, hei hei, koti. Hei Bambi. Hei. Hei, tarvitsis mä edes mun kotiavaimia mukaan? Mihin sä tarvitset sitä? Uudet omistajat tarvitsee sitä enemmän kuin sinä. Ihan sika outoa jättää vaan avaimetkin pois tässä. Joo, no mä... te saatte sitten luvan päästää mut sisälle, kun mä tuun koputtelemaan tässä. Joo. Ja sitten toisaalta, jos niin haluat, että aloittaa muutossa, niin me voidaan käydä tyhjitä sun baarikaappi. Pete! Vanhemmilla ollaan meidän tänne yöksi, koska mun piti jättää mun oma auto tänne nyt parkkiin siksi aikaan. Ja mun äiti nyt ihan paniikissa alkoi katsoa mun jotain vauvakuvia, niin että se muistaa mut. Äiti, mä oon tulossa joku 2 viikon päästä takas hakee mun golfkamoja. Täällä nukutaan seuraava yö ja huomenna lähdetään ajaa kentälle päin joskus 12 aikaan. Onks meillä muuten matkalaukuun sitä vaakaa? Mä voisin punnita tän, koska mä en oo nyt ihan varma, meneekö tää. Hyvä. 20,4 kiloa. Jes, niin kello on tällä hetkellä 12.57 ja me tultiin just tähän Veronikan äidin luoksi, josta otetaan se kyytiin. No pitää laittaa sitten näin, että laitetaan toinen tohon eteen, niin pääsee tälle puolelle istumaan. Moi! Moi! On ollut kyllä horror oikein. Siis mä oon ollut niin stressaantunut koko aamun, koska mä oon yrittänyt täyttää niitä kaikkia lomakkeita. Noniin. Tässä on pikkuveli. Matkustaja jättä Sami. Pete, lähet sä sittenkin mun sijaan? Jaa, voin ottaa. Hyvää matkaa! Mä tuun pari viikon päästä takaisin. Ei ihan niin nopeesti. Ja koomikko on siinä. Moikka! Heippa! Saatiin laukut just jätettyä. Veronikalla oli 200 grammaa ylipainoa, mutta se ei ainakaan tossa herjannut mitään. Nyt mennään tolle puolelle ja seuraavaksi olisi erittäin jännä asia luvassa, eli me molemmat mennään tälleen aikuisiellä ensimmäistä kertaa loungeen, koska mä hankin varta vasten sen takia, että mä tuun nyt reissaa tätä väliä semmoisen luottokortin, jolla pääsee loungeen, niin welcome to luksuselämä. Okei, ihanaa. Me syötiin äsken täällä. Oli tosi paljon hyviä vaihtoehtoja sekä kylmästä että lämpimästä ruoasta. Ja nyt Veronika aloitti täällä herkku. Sipsit. Se herkkutuokion. Ja mä aloitan alkoholituokion. Niin, sitten siirrytään Tindan baarikouluun. Eli haluaisitko Veronika vaikka gin and tonicin tästä? Kyllä, kiitos. Minulla ikinä en käyttänyt tällaista, mutta kokeillaan onneamme. Paljon sä haluut? Make it strong. Sitruuna. Tuolta olisi saanut kurkkuukin. Sitruuna on tosi hyvä. Ja täältä löytyy valikoima. Haluatko sun GT:hen Pepsi, 7-Upia, Jaffaa? Soda sopii. Et sä haluat tonicin? Ai niin, sitä mä tarkoitin. Kiitos. 15 euroa, kiitos. Pitäisikö meidän nyt tässä, kun ollaan vihdoinkin saatu vähän istahdettu alas ja keräytyä itseämme, koska mä oon ainakin ollut ihan niin kuin muissa maailmoissa koko tän aamuun, kun on ollut semmonen stressi, niin ottaa tämmönen pieni recappi niille, ketkä ei ole esim. Nähnyt mun aiempia videoita tai Instasta, että mikä tää homma on. Niin tosiaan tänään on 1. helmikuuta ja ollaan siis muuttumassa Veronikan kanssa Barcelonaan. Mennään sinne tekemään töitä, nauttimaan auringosta ja elämästä.
ja kokee kaikkea siistiä, uutta ja kivaa. Pointti tässä nyt on siis se, että mä anyway halusin myydä mun asunnon pois näihin aikoihin, niin mä ajattelin, että on tosi hyvä väli hyödyntää nyt, kun mä oon hyväksynyt asunnosta ostotarjouksen, mennä asustella jonnekin muualle ja sitten kun on taas semmoinen fiilis, että haluaa palata Suomeen, niin sitten mä etin täältä keskustasta itselleni asunnon. Ja mä oon aina halunnut kokeilla asua ulkomailla ja Barcelona on just viehättänyt, niin tää tuntuu kyllä erittäin oikealta. Kyllä, samaa mieltä. Tää on aivan ihanaa. Ja kiva lähteä yhdessä. No niin. Heippa Lumi, ei tule ikävä. I was at the wrong place at the right time. Cause suddenly there you were with those bright blue eyes. No niin, Suomen maajoukkue on saapunut kohteeseen. Perillä ollaan. Lento meni oikein hyvin, vaikka vähän hitaasti, kun mä olin unohtanut lataa mitään leffoja sun muita puhelimeen, niin mä kuuntelin vaan jotain tylsiä podcast-jaksoja. Ja nyt tosiaan päästiin tähän ulos ja otetaan meidän Uberi, jonka just tilasin. Ihan super ihanaa ollut nyt täällä ja Veronika just tässä sanoi, että täällä torkenee hyvin, niin en edes ehtinyt miettiä. Siis jos vertaa siihen, mistä äsken lähettiin, mulla oli kädet ihan jäässä, kun mä kuvasin sua, että mä en tuntenut mun käsiä. Ja nyt on vaan ihan silleen, että mulla on niinku vähän hiki. Siis tässä on kuuma näillä vaatteilla, että en malta odottaa huomista, kun auringossa pääsee sitten kävelee. Mut nyt mä keskityn tähän ja palaan, kun tullaan meidän kämpillä. Niin, tilasin vahingossa meille pakettiauton. Ois mahtunut muutama laukku lisää, hei. Harmi, kun meillä ei ole kavereita. Aika lennokkaasti mennään. Joo, täällä on kyllä vähän nopeampi tää vauhti. Perillä ollaan ja siis kattokaa. Wow, mikä aula! Okei, tultiin just tänne meidän asuntoon ja voin sanoa, että tää on niin paljon hienompi kuin mitä mä edes ajattelin. Siis täällä on kaikki älyvalot ja älyverhot ja iso partsi, sikahieno vessa oikeasti. Meillä on marmorikeittiöpöytä. Niin. Siis kyllähän mä niinku olin nähnyt nää kuvista, mutta ne kuvat kuitenkaan ei ollut silleen, ei päässyt oikeuksiinsa tää tila. Ja käytiin äsken kattoo toi meidän Airbnb-tyyppi näytti kaikki autopaikat ja minne viedään roskii sun muuta. Ja on kyllä tosi turvallinen olo kans tässä, koska tuossa oli ihan sikahieno aula, missä on koko ajan vartija ja päivällä 3 vartijaa ja lukkoja jokaisissa ovissa ja näin niin. Ja, mut mä teen erikseen ihan niinku sitten touria tästä meidän asunnosta ja ylhäällä on uima-alasta sun muuta. Siis tää on ihan uskomatonta. Mä en voi yhtään ymmärtää, että niinkun tämmösen on sitten varannu. Mut nyt kello on 21.33 ja me ollaan aika väsyneitä, niin lähdetään etsiä kohta ruokakauppaa, että saadaan ostettua vähän ruokaa ja sit puretaan laukkuja. Mut siis ihan uskomatonta. Tuun ja me myös tullaan kyllä viihtyä täällä. Löydettiin joku kauppa. Vantaalla. Älä. Taas on hirveä kotosala. Ostettiin pikanuudeleita, pari banaania ja jogurttia ja nyt mennään takaisin kämpälle. Mut siis kattokaa miten hieno ravintolatyyli tässä meidän samassa rakennuksessa on. Pitää mennä kyllä testaa. Tännillä on agenda on nyt laittaa ainakin osa näistä tavaroista kaappeihin syödä ja sitten mennä ajoissa nukkumaan, että jaksaa huomenna. Nyt tulee tuolla gurmeja ateria. Jep, ei voitu tilaa muuttopitsoja, kun ei ymmärretty, mitä tilaus tommosia juttuja täällä oli. Voltti ei ainakaan ollut. Jep. Eikä mun elämä muutenkaan varmaan ole ihan normaalia, mutta kyllä täytyy olla. Mitäs kello on 0.15? Hassuu jotenkin, että nyt yhtäkkiä makaa täällä sängyssä asunnossa, jossa tulee asumaan monta kuukautta ja on vaan silleen niin kuin kuvitellut, että millaistaköhän on sitten olla tässä asunnossa ja että meneeköhän niin kuin reissu tänne hyvin ilman mitään mutkia matkassa ja näin. Ja nyt yhtäkkiä on tässä kohteessa ja
kohta nukun ensimmäisen yön täällä. On kyllä tosi hyvä fiilis, että alkaa vähitellen silleen päällimmäinen stressi ja tämmönen laskee, kun sai kaikki tavarat jo. Tänään me molemmat saatiin kaappeihin, täällä on tosi hyvin kaappitilaa. Täällä toimii tosi hyvin kaikki maailman tämmöiset ilmastoinnit, astianpesukoneet, sun muut arjen luksusjutut, jotka helpottaa varmasti elämistä täällä, varsinkin yhdessä. Joo, ei voi muuta sanoa kuin, että ihan huikea fiilis ja odotan innolla, että päästään huomenna nyt sitten ihan tälleen starttailemaan elämää täällä. Veronika. Hei. Miltä tuntuu? Joutuu nukkuu mun kanssa saman peiton alla. No. Ja meillä on ihan sikapieni sänky. Siis tää on niin tuttu juttu, että ei tunnu kyllä missään enää. Mä oon aivan niin super innoissa, niin tää on tosi hieno. Niinku kyllä mäkin odotin, että on hieno. Mut siis kyllä tää ylitti odotukset oikeesti. Tää on aivan upea. Mutta nyt pidemmittä puheitta. Päätämme tämän muuttoblogin ja jatketaan sitten varmaan jonkun house tourin muodossa. Kiva kun seuraatte. Hyvää yötä. Buenas noches. I was at the wrong place at the right time. 'Cause suddenly there you were with those bright lights.